No niin, hyvää iltaa täällä Anton. Tänään me pelataan. Pelataan FFI parissa. Mieltä pelin muuten dominaation. Ja mappina mun lempitaso. Menetti. Capturing Kesa. Enemy controls B. Enemy controls A. Domination. Remember your training. Make us strong. Can't change them. Behold Kaiser. Turn that one. Enemy artillery. Get in cover. They're locked down. Enemy capture Kaiser. Enemy care package observed. Deny the enemy resupply. What do you think? Ei ole kuollut. Enemy recon aircraft in the air. Enemy counter recon aircraft observed. Securing Kaiser. Enemy taking B. Losing objective aircraft. All positions in enemy hands. Voitettu. Haulikolla.
Pelaamme tästä vielä toisen pelin vielä. Niin täällä on niitä mun aseita meitä ne. Stegi. Tämä on yksi lempiä se, tämä STG. Huomaatte. Mitä me vähän olikin tämä kumpas sotkunni? Nyt menee seuraava peliin. Domination! Remember your training! No niin, hyppäs sitä lähtöön. Taking B! Taking B! Anton locked down! We have the momentum! Enemy control C! Fire shot! Beta locked down! Taking B! Enemy contact at Anton! Enemy contact at Beta! Got it. Mitä toi tapas neljä tyyppiä? Taking B. Enemy contact at Kaiser. Kaiser is taken. Counter attack. B captured. Suoraan haulikolla. Enemy taking B. Counter recon is airborne. Engaging enemy on airborne. Here's what they mean. Capturing Kaiser. Enemy contact at Beata. Enemy contact at Beata. Mä se kaksi tappaa. Nice. Nyt tuuri. Double counter recon is airborne. Engaging enemy air searching for target. Enemy contact at Beata. Näin triple killi. Ne ei odottanut. Ne ei ole hyvin. Mistä tapahtuu?
ollaan johdolla. Domination. Remember your training. Make us proud. Näin hyviä. Ketään. Suoraan tai hoidettua. Double kiinni. Aika hyvin. Itse lähtee. Näin. Menee se näinkin. No niin. Sain te helikopteri. Counterintelligence airborne. Engaging enemy air, searching for targets. Enemy taking A. Enemy paratroop is in the sky. Losing objective Anton. Recon flight concluded. Enemy taking C. Ai mulla meni ihan hyvin täällä. Contact
Suomiin. Mennään vaan tänne joku paikkaan edes. Kuulisi pommiin. Näin hyvin meni. No niin, tää oli tässä. Kiitos paljon, kun katsoit videoni. Ja painaa sitä peukkua. Kiitos ja hei.